Tervetuloa taas Ahvenistolle virittäjien pariin. Tänään otetaan vähän tällaista herrasmiesmäisempää touhua tähän mukaan. Ainakin automerkin osalta nimittäin mukana on johtotähdet eli Mercedes-Benzit. Molemmat tulevat reilun parinkymmenen vuoden takaa nämä autot. Mitäs Mersu herättää sussa? Oletko ollut Mersumies koskaan? Se on mulla niitä ollut joskus jo, että kiva autoja. Herrasmieslaitteita, mutta mä veikkaan, että nämä ei ole ihan semmosia, mitä on tarkoitettu semmoiseen perheautoilun paikasta toiseen tai työmatkaan. No sitä mä vähän odotan. Niin varmasti. Ensimmäinen näistä löytyy Nurmijärveltä. Sen malli on SL300. Mä oon Toni Varis ja tällä hetkellä ihan oloneuvoksena. No joo, autohan on Mercedes-Benz 300 SL ja vuosimalli 90. Ja toki sitten on käynyt semmoisen aika radikaalinkin muutoksen, että tuulilasista eteenpäin koko keula on ihan muuta kuin mitä se on ollut alun perin. Alkuperäinen moottorihan on tämä Mercedeksen tuttu 3-litranen suora kutone. Ja nyt tässä lähihistoriassa niin on sitten laitettu toi sytytysjärjestelmä kokonaan uusiksi. Sisustan laitto on oikeastaan jäänyt silleen niin kuin todella niin kuin vähin tässä, että ei ole kuin jotakin yksittäisiä juttuja maalailtu pikkasen ja mittarin pohjat vaihdettu. Ja tietysti sitten mikä eniten niin kuin omaa silmää häiritsee ja yllättävän paljon myöskin kavereiden silmää, niin on tämä legendaarinen Manne-mallin Mersu-ratti. Mä oon ajatellut, että pitää jotain bling-blingiä niin kuin laittaa, niin riuhtaistaan tähän tällainen kullattu rinkulansuojus, niin onpahan sitten jonkinnäköistä tuunausta tehty tällekin, kunnes se sitten kokonaan vaihtuu tästä. Mä en ole koskaan niin kuin voinut ajatella, että mulla on joku sellainen harmaa pappa niissani, mutta sitten niin kuin oikeasti voi viedä sinne kuuluisa saunan taakse ja lopettaa niskalaukauksella, jos joku näkee, että mulla on niin kuin oma sellainen. Mä en uskalla edes, en mä ole kaikkea edes laskenut, enkä uskalla edes niin kuin avovaimoon tuolla kuuntelemassa, niin tulee arestiin vielä. No niin, Mika, ensimmäinen johtotähti lipuu tuolta arvokkaasti tähän varikolle. Se on hieno näköinen. Se on hyvän näköinen. Se on just semmoinen auto, joka ei... Tuosta nyt ei ihan varma, että millainen se on ajaa. Että onko se niinku pelkästään hyvän näköinen vai onko se myöskin sopiva tänne radalle? Eikä se kohta selviä. No kyllä se selvii hyvin nopeasti. Se on kyllä vähän isompi kaveri tuo puikossa. Okei. Okay. Sitä ollaan harrasteltu muutakin kuin pelkkää leivän syöntiä. No niin, voihan sen niinkin sanoa, joskus on videolta nähnyt, kun kaveri tarvitsee. Tervetuloa Ahvenistolle. Kiitos. Mitä siinä on tehty? Moottori, siinä on Musselmannin tuplaturbot. Okay. Mutta ne on niinku jo aikaisempaa, että ne oli tässä silloin, kun mä sen hankin. Ne on huolettu, ne oli ihan jumissa, että niistä, ne oli vaan niinku koristeena lähinnä, ne on nyt huolettu. Ja... Minkä verran siinä pitäisi olla potkua? No, tää oli perjantaina penkissä ja me oletettiin, että siinä olisi joku lähemmäs 400, mutta ei se ollut kuin pikkusen yli 300, kun tuossa on niinku alkuperäinen niinku kone, mitä ei ole turboille tehty. No. Niin siellä on niin väsyneet noi männän renkaat, että ne laskee niin paljon läpi, että okay. Oli vähän pettymys. Ja toisekseen sitten siellä on ahtopaineetkin ihan lapselliset lukemat, että 0,45. Okay. Mitä se jarrut? Mä tiedän, että se kiinnostaa Mikaa. Monta mutkaa se pystyy jarruttaa ennen kuin nolla? No jarrut on ihan lelut. Että niille ei ole tehty niinku... Eli kaksi. Niin. Ihan lelut niinku. Joo. Jos sopii, niin mä käyn vähän kokeilen. Aivan loistava. Tässä ei mitään ihmeellistä, eikö tää ole ihan tavallinen? Mistä tää penkki liikkuu? Penkki liikkuu täältä. Ai se on siinä. Toivottavasti virta päälle, niin... No. Vai liikkuuko? Ei liikku. Mutta mä en ylety polkimaan.
Kokeis mä otan auttaa sitä vähän. Kyllä se ainakin eilen. Nousee. Joo. Nousee, mutta ei laske, ei mene eteenpäin. Olis kenelläkään puukenkiä. Yksi juttu, kato kun toi ratti on hämännyt monta kaveria silleen, että mulla aina vinoillaan siitä tosta ratista, niin tota, pitäisi saada kun sellainen sporttisempi, niin jos sä vitit tsiikaa sinne taakse, takapenkille, mulla on semmonen bling bling, että haluisit se sen ton mannemallin tilalle. Joo, ilman muuta. Mut se on vähän liukas, että ehkä turvallisempi näissä ainakin rataolosuhteissa, niin tyytyy tohon Mannemersun rattiin. Joo, hieno. Et toi tietysti on jossakin vaiheessa listalla, että kun... Sitä on oma samanväriset vanteet. Ehdottomasti, ja kun on bling bling meininki. Okei, mä käyn pöytään pari kielestä. Jep. Tää on aika perusauto, tälleen näet. Siisti näköinen ulkoa, mutta ei tämä silleen mikään kai kiva. Vääntää kättä heti alkuun vai pitäisikö vääntää myöhemmin? Vähennetään myöhemmin, kun tässä muutenkin tota, on syke niin korkealla, niin veri on jossakin muualla kuin tuolla hanskassa. Jännittikö yhtään, kun Mika lähtisi lajaa? Jännittää. Mikä sua siinä jännittää eniten? No siksi, kun toi pata nyt ei oikeasti siinä niinku vireessä, että niinku missä se pitäisi olla. Mutta pelkäätkö sä, että se voi hajoa vai... Onko se vaan siinä, että jännittääkö se enemmän, mitä se sanoo siitä vai mikä ei kun just silleen, että, tota, että miten me päästään himaan täällä, kun me funtsattiin, että pitäisikö avovaimo lähteä tuolta sillä omalla kauppakassilla niin mukaan tähän. Safety car. Niin, safety cariksi, että tota, kun toi on kuitenkin tarkoitus niin kuin tosissaan ihan joka arkiautona pitää myöskin. Että. Moottori vähän häiritsee, että mun mielestä tässä pitäisi olla paljon enemmän potkua ja niin kuin pelkästään ihan vakionakin jo, että... Tää ei tosiaan mene mihinkään. Et jos tulisi edes yksi semmoinen puolittain positiivinen kommentti jostakin, niin... On se ihan kiva jätkä. Älä pelkää. Joo, ei jotain kivaa sanoa sen. Niin. Tosiaan omistaja on niin iso, ettei sille uskalla edes p***aa kauheasti, vasta sitten kun on tosi kaukana. Niin... Älä vaikka mä yritän niinku ajatella mahdollisimman kovaa, niin... Tää on silti ihan lepposta menoa. Mä tää on niinku täyskierros. Niin... Meni sellaiseen epäviralliseen Mersu-kokoontumiseen ja vähän hirvitti, koska siellä oli sit niinku kymmenittäin näitä vanhan liiton Mersu-miehiä. Ja ne on sit aika tiukkoja sit. Kun jos sellaiseen vanhaan ruvetaan niinku raiskaamaan jollakin Biltemän tällaisella lintulaudalla tai jotakin tällaista, mikä sitten niinku sotii, ei yhtään, en mä tiedä, eikö ne sitten halunnut vai uskaltanut sanoa, mutta ei yhtään niinku sellaista negatiivista kommenttia. Kaikki niinku kehu, että äärettömän hyvin niinku ne vanhat ja sitten uudet muodot niinku on sopusoinnussa tuossa. No
koko ajan kaasupohjassa. Siis parissa jarrutuksessa joutuu nostaa, muuten menee ihan kaasupohjassa koko rata. Kaikissa näissä vakioautoissa, että no jarrut ei vaan pelaa ja tää aika onneton mopo. 1.54 sai jo kierrosajan, Mika. 1.5 oli vauhti tolla, tos kun se tuli tolta nopeelta kierrokselta. Joo. Niin. Taas on. Herrasmiesmäistä ajoa. Se on vähän semmoista, joo se, niinku, se on ihan melkein vakio, tai varmaan vähän vähemmänkin teho kuin vakiossa. Ei se niinku mihinkään mene ja sitten jarru ei ollenkaan, mutta sehän menee ihan tolle, kaasupohjassa melkein koko rata ympäri. Se on kiva ajaa. Ja lepposa mm. on hyvät renkaat, niin se pitää hyvin vaan ja sen takia se pystyy ajaa mutkat aika yllättävän kovaa, vaikka se nyt tehoa yhtään, mutta ei tarvitse jarruttaa oikeastaan mihinkään kääntää vaan, niin se menee. Niin, että alusta toimii? Alusta toimii ihan hyvin, että sitten hyvät renkaat vaan, niin se toimii ihan hyvin. Että tota, tosiaan teho ei ole ollenkaan, että hyvä, että mä pysyn tuon kamera-auton perässä sillä. Hyvä, että on pienemmältä sydämessä. se on kiva, että tota... Olisi ehkä pitänyt kuitenkin jättää se katto veikeinen, jos on nautti tästä auringosta, vähän vilvoitellen. Niin, no ehkä me siirrytään sitten tällainen semmoiseen boulevardisporttiin systeemiin. Joo, mä luulen niin, se. Tota... Mut sekin sopii. Sekin sopii. Mut hei, kiitos, että kävit. Jeps, kiitos. Tosi kiva oli tavata ja nähdä. Tää on hyvän näköinen auto. Kiitos. Oh, se on kaunis auto. Jatka vanhan liiton mersumiehen kiusaamista. Ehdottomasti. Hyvä. Moi. Moi moi. Tonin Mercedes liikkui, vaikka nyt ei tietysti mitään huippuekoja päästy tekemään, mutta seuraava auto, siinä pitäisi olla noin 1000 hevosvoimaa. Okei, no se menee sitten kummankin edestä. Niin menee joo, mutta saas nähdä miten käy, nimittäin hetki sitten tämä laite oli vielä täysin levällään tuolla möksyssä Alajärven kupeessa. Mä oon Heikimäen Marko ja koneen korjaaja, koneiden kuljettaja ja semmoinen yleismies. Se on tuommoinen Mercedes-Benz, joka alkujaan 2.3 16 venttiilinen bensamoottori ja siihen on vaihtunut sitten 3-litrainen dieselimoottori. No se ottaa osia tuossa, että sais kasailtua niitä. Se siitä pikkuhiljaa. Sisusta on laittamatta, että penkkien kiinnikkeet pitäisi ruveta laittamaan. Ja sitten sisustan kasaus, että on sellainen parin tunnin operaatio, niin tämä on tätä täysin taas kasassa. Että tämä on aika semmoinen simppeli laitella laija. Etuikkunat vielä puuttuu. Tämä on 24-venttiilinen 3-litran dieselimoottori. Mutta tämä nyt on sovitusmoottori tässä, että saa tehdä vähän kamppeita ympärille, että sitten vasta vaihtuu oikein ajomoottori, kun se kasaantuu valmiiksi. Pikku hiljaa. No se on aina vähän haastavaa, että mitä siitä sattuu tulemaan, mutta edellisessä versiossa oli reilu 600 hevosvoimaa, että ei kai sitä nyt vähempääkään. Vähempääkään mielellään tällä kertaa. Mä oon aina sanonut kaikkiin, että se ei ole harrastus eikä mikään, jos ei se vie kaikkia rahoja ja kaikkia aikaa, niin tämä nyt tekee sen. No, en oo radalla koskaan ajanut, että se tässä on vähän haasteellista tietää, että miten tämä alusta toimii radalla, mutta kai se nyt jollakin tyylillä kulkaa. Täytyy katsoa, mitä tuolla se on. Löytyy kiertokannit on täällä. Täältä löytyy paketissa ja kuppipenkit uudet jo. Penkin rauat, 6-vyöt. Syöttöpumppu, joka sen polttoaineen sitten sinne jakkaa. Sitten
taka-akselisto. Muita kamppeita ei tällä hetkellä ei tässä vielä olekaan. Että vielä matkalla tänne päin. Kyllä, luultavasti tallissa valot myöhään pallaa vielä. Mutta eiköhän se siellä kunnossa ole. Kurkkaas taakse. Joo. On ne osat nyt vähän niin kuin tuonne korin sisään saatu, mutta ei se kyllä ihan niin kuin omin voimin tuu näköjään. No. Käydäs vähän kyseleen Markolta. Selvä. Sille voi ajaa vai? Joo, ei. Sulla tulee hiki työntää mua ympäri. Tuota. Niin, terve. Terve. No voi sentään. Mitäs nyt? Selityksiä. Joo, ja paljon. Joo, hei. Ei kerinyt kaikkia saamaan. Monien sattumien summa aina. Yksi paikka kiikasti, niin se aina johti toiseen ja aina vaan eteenpäin. Että periaatteessa osat on tullut 10 päivää, ja sitten 10 päivässä on kasattu siitä, mitä oli tyhjä koppani just tähän asti. Aha. Mutta enempää ei vielä pystynyt. Mikä verran siitä pitäisi olla tehoa? No kyllä siellä 600-700 hevosvoimaa. Okei, voi harmi. Se olisi ollut hauska peli kokeilla. Siellä on kaaret sisällä ja kaikki ne. Joo, ja vääntöä 12 000 newtonia. Luultavasti pitkästi. Ai saakka. 12 000? Mille semmonen vääntö saadaan? Dieselin kone, 3 litraa. Mua kiinnostaa, kun tän korimallin Mercedes, niin mikä sulla on innostus just tähän näin? 80-luvun lopun, eikö sitä 87? Joo, on. Se on tunkea mahdollisimman paljon tekniikkaa pieneen koriin. Mutta kyllä se tietysti aina kostautuu sitten, kun sitä yrittää sinne laittaa. Mä en sitten tykkää tästä ulkopuolesta alkaa mitenkään. Erikoisesti se on ihan täysin niin kuin se on alkuperäinen ollut, että joo, joka puolelta, että ei sen kummempaa. Mihin tarkoitukseen sä oot tehnyt tämän auton siis? Se on ihan arkipäiväiseen käyttöön, mutta sitten jossakin vaiheessa mopo on karannut käsistä joskus vähän vielä pahemmasta. Niin se yleensä käy. Niin käy jo. Mut mikä moottori siinä on? Onko se moottori alkuperäinen moottori kuitenkin? Se on 3 litran 98-99 vuosimallissa olevassa näissä 210-urheilijoissa, niin sanoo, että se väyrysissä on tämä. Joo. Väyrysissä. Niin. Koska se on ajokunnassa? Voi olla muutaman päivän päästä, jos ei tapahdu mitään ylimääräistä. Jos ei viritä lisää. Niin, riippuu nyt vähän miten se sattuu. Mä haluan ehdottomasti kokeilla sitä, kun se on valmis, jos sopii. Kyllähän se olisi mukava nähdä, että miltä se tuntuisi. Meneekö sun kaikki vapaa-aika näiden kanssa turatessa? Kylläpä se vaan mennään. Niin. Eikö se vähän niin ole, että sit se on, tulee vähän semmoinen olo, että ei tekisi ole mieli mennä vähän tekemään, varsinkin kun ne on kesken? Ei, sepä siinä on. Että. Ja nyt sä oot ilmeisesti, jos mä ymmärsin, niin viime yön tehnyt tätä ihan pikkutunneille asti vai aamuun asti? 4:30 aikaa on lähdetty tänne ja 300 kilometriä matkaa ja periaatteessa melkein samalla silmillä mennä. Tuo voi olla aika makea näköinen tuolta konepelialta, niin voitaisiko vähän kurkkia sinne kuitenkin, vaikka ei tää nyt liikukaan? Joo, vilkastaa. Nähdään mitä sieltä siellä tällä hetkellä on. On se aika täynnä tääkin konehuone. On se tunnettu. Se on kuivasumppu kone ja siellä on remiahi on tuolla kyleessä ja sitten on isommille kierroksilla tuo pakokaasuvaihe. No siinä on 2 ahdinta remmiä ja sitten tuo pakokaasu vielä päällekin. Joo. Eli tyhjäkäyntillä pitäisi olla ahtopaine jo joo mukana. Niin, ja niin just joo. No, nyt tarvitaan vielä enemmän. Joo, tarvitaan vielä enemmän. Joo. Mä oon sitä odottanut koko ajan joka autosta, että siellä olisi. Se luultavasti vastaa aikarajusta. Eikä työnnetä tää tuonne varikolla, niin mä et pääse talliin laittaa sen valmiiksi. Päästään niin, kokeilemaan sitä. Mä haalaria päähän. Ne. Tähän sammuu johtotähti. Omistaja kävelemään lähti. Hyppää kyytiin vaan. Hyppää kyytiin, niin Mika työntää perin. Ja sitten on prätkä yli. Joo. Yeah.
Näin on Mersumiesten jakso ajettu ja työnnetty. Toinen auto kulki tännekin moottorivoimia, toinen tuupattiin tuohon mun selän taakse, joten ei ihan sillä tavalla tasainen jakso ollut tää. Ei mennyt ihan putkea tää jakso, joo. Tää olisi ollut hieno laite, mun harmittaa aivan suunnattomasti ton omistajan puolesta, että se ei tullut kuntoon tuo auto. Kyllä, ehkä sillä joskus vielä ajetaan ja mun kiinnostaa toi diesel ja se voima, mikä siinä on, ja se, varsinkin se vääntönewtonin määrä. Se oli ihan, paljon se oli? Yli 1000. Aivan käsittämättä. Mm. Semmosia newtonit ei paljon tämmöisissä siviiliautoissa kyllä kuule. Ei. Se on ollut hieno kokemus. Vähän isommat laitteet, mitkä vääntää tuon verran. Joo. Mitä jäi mieleen? Nyt ei tietysti tästä voida puhua, että mukavan tuntunen kaveri ja kova yritys viimeiseen tuntiin ja puoleen tuntiin asti. Mutta tämä toinen auto. No sehän meni ihan kruisa aluksi vaan, että eihän se mennyt mihinkään. Että hyvä, että se jaksoi sen mäen ylös siinä. Ja, et tota, sanoi, että dynossa on ollut, piti olla 400, dynossa oli 300, mä veikkaan, että siinä on 200 korkeintaan. Tota, siltä tuntui jo, että hidas auto, mutta onhan se niin kuin hienon näköinen ja... Joo, siisti ulkopuoli. Siisti auto, mutta sitten sinne liikkunut penkki, että mä olisin tarvinnut puukengät, että mä yllätin polkimille ja et tota, se meni ihan vahjistukseen kruisa aluksi. Mutta sitä omistaja sanoikin tuossa Toni, että mä oon panostanut tuohon ulkonäköön ja vähän pelästyi ensimmäistä kertaa, kun meni Mersu-kokoukseen, että mitä ne vanhan liiton mersumiehet, mikä vieläkään on selvinnyt mulle, mitä ne on. Jos ohjelmaa katsoo joku vanhan liiton mersumies, lähettäkää ihmeessä postikortti maikkarille ja kertokaa, mikä tämä tämmöinen liitto oikein on. Mutta joka tapauksessa on siis sitä mieltä, että täällä on kiva mennä niiden sekaan. Joo. Hieno peli, mutta nyt tietysti meillä on nämä neljä kategoriaa. Ajettavuus, okei, sun ei tarvitse vastata, se menee tonne, koska sillä sä vaan ajoit. Joo. Ulkonäkö. Sekin menee tänne. No sitä kehut jo, se menee sinne. Sisätilat, katoiko sä sitten sisällä? No siinä olisi parkon peli. En kattonut. Tehdään menee tänne. No niin, se on 3-0 sille ja fiilis nyt on mahdoton sanoa. Tuossa on, annetaan fiilispinnat tonne, saadaan 3-1, vaikka ei se tavallaan ole minkäänlaista merkitystä. Mutta mun mielestä siinä on hyvä fiilis, että siinä on ne lukemat niin kovat. Joo, okei, sopii. No mutta kuitenkin niin jaksovoitto pisteen 3-1 menee tälle Mersulle, eli finaaliin. Tehän tässä sille, että kumpikaan me finaali, koska mun mielestä tämä ei ole ihan virittäjät fiiliksellä tämä auto, vaan se on pelkkä hyvä ulkonäkö ja vähän niin korkeus ulkonäkö, niin mun mielestä kumpikaan me finaali. Poikkeuksellinen ratkaisu, sulla on täydet tuomariäänet, joten hyväksytään. Tällä olisi ollut mahdollista sinne, mutta... Kesällä kun kuvattiin täällä Ahveniestolla näitä autoja, jäi yksi tosi mielenkiintoinen kokeilematta. Markon Mersu ei toiminut silloin ja mua ei harmittaa tosi paljon, että en päässyt ajaa sillä, koska dieselauto ei ollut yhtä ainoa aikaisemmin ja tämä vaikutti muutenkin mielenkiintoiselta. Nyt tarjottu tilaisuus päästä kokeilemaan sitä ja vaikka mä en ole ihan kunnossa itse, että mulla on käsi vähän paketissa, mutta mähän kokeilen silti. Moi. Terve. No nyt toimii. No nyt pitäisi olla kunnossa. Minkä verran tehoa pitäisi olla nyt? No kyllä, siellä pitäisi se 600 hevosvoimaa olla. Okei, ja se pitäisi kestää nyt tämä muutaman kierroksen veto, vaikka mäkin olen vähän puolikuntoinen, mutta... Kyllä, eiköhän se sen verran. Heikko, ottaahan se särkyy, jos särkyy. Joo. Katsotaan, mitä ihmeellistä siinä on, että mä en riko sitä tahallaan. Joo. Elikkä tuolla on niinku polttoainepumppu, sitten on flekti. Sitten tässä on tuota niin automaattilaatikko, mikä toimii niinku manuaalisesti. Okay. Elikkä laitetaan niinku jarrua, vetän tämä keppi. Käännetään tänne, nyt ollaan manuaalitilassa. Ahtopainemittaria ja täältä löytyy tuossa nopeusnäyttö, on sitten tuossa GPS:llä. Ja tuossa on sitten lämmöt, että tuossa on, tuo on, niin tuolla on niin kuin se tuohon viisariin saa nousta, joka on tässä. Että mikä tää on? Siitä on hätäsammutin nappi, että siitä saa tempasta sitten, niin se vetää mekaanisesti. Jos kaikki muut systeemit pettää, niin siitä kun vetää, niin se vetää pumpulta syötön pois. Vähän ikävässä paikassa toi hätäsammutus on suoraan polveen. Okei. Mä käyn kokeilemaan. Joo. Vielä kuuskalla, niin mä. Kyllä. Kyllä se kyyti on. Vähän outo. Kestää varmaan kierroksen pari ennen kuin tähän tottuu. Aika hyvin lähtee sutin tommoselle isolle vaihteelle. Suoralla vielä. Mitä pito noissa renkaissa? Paina kaasu oikein missään pohjalla. Lähtee irti heti. Ihmeellinen ujellus tässä lähtee. Jumalauta. Onpa outo. Diesel, joku kuminaa.
Sulti noin suorapäätteet ihan te. Ihan täysin koko ajan. Sairaasti sutii vaan. Mut siististi sutii tolleen ihan suora. Ja vaatis huomattavasti. Huomattavasti paremmat renkaat. Hirveä savu. Tässä savuttaa aivan sairaasti. Joo, kiitos. Se oli ihan hauska, hauska laite. Voimaa siinä on ainakin. Kyllä, siinä pitää olla. Ihmeellinen ulina siitä lähtee koko ajan. Joo, se on tuo remmiahin. Joo, se ulisoo tosi kovasti. Siis ajamisessa ei mitään ihmeellistä, se on ihan hyvä ajaja, ei siinä ole mitään muuta. Pito ei löydy yhtään, se sutii koko ajan tyhjää. Jos tämä vääntö on niin tautinen, joo. Että... Sitten tuo vaihdelaatikko toimii niin hyvin tälle pidolle, että aina kun vaihtaa, niin se lähtee heti sutimaan. Joo. Se lyö sen niin kovaa se vaihteen päälle, että se lähtee joo, heti se, irti. Ja vääntöpiikki tulee siinä sen verran joo. Kovaa. Että... Et, mielettömän hauska. Mä käytin kuitenkin loppujen lopuksi noita läpi tuossa, että se oli mulle helpompaa, kun käsi on niin pirun kipeä. Niin mikä siihen tuli, kun se savu tuli ihan mielettömästi? Että... Sieltä meni polttoaineen paluuletku meni rikki, että siihen tuli pieni viilasu kylkeen ja se ruikasi sitten polttoaineet tuonne moottorin päälle ja lämmin moottorin se rupesi sitten sitä höyryämään ja joka puolelle lenteli sitten sitä. Ja se rupesi tuossa kolmannen kierroksen, niin se rupesi savuttaa. Niin joo. Mä elin hissukseen tänne. Kiitoksia. Joo, ei mitään. Uudet autot taas Ahvenistolla viikon päästä. Nyt, ciao. Muuten mä tykkään tästä ihan mielettömästä. Aivan helvetin hieno auto. Mitä tossa on? Näissä löi liekkiä molemmissa putkissa. On jännä toi perä, kun se lukko, niin se välillä klonksauttaa se tolle ihmeellisesti, että luulee, että aina jotain hajoaa.